Lentoemäntä tänne. Niin? Kuunnelkaas vähän tätä moottoriääntä. Kyllä, minä kuuntelen. Se käy niinku näin. Eiks käykin? Kyllä. Silleen niinku ihan tasaisesti. Kyllä. Ai, eikö se ole kauhean paha juttu? Miten? No silleen, kun se niin ihan tasaisesti hyrrää, niin toi lentäjä ei arvaa kiinnittää yhtään mihinkään mitään huomiota, kun se silleen vaan hyrrää tasaisesti ja sit se ei arvaa niin kiinnittää mihinkään mitään huomiota, niin se voi alkaa käydä yhtäkkiä ihan miten sattuu. Kyllä, kone on ihan kunnossa. Niin, sitä aina sanotaan, niin se aina on. Sitten yhtäkkiä ei olekaan mikään kunnossa. Lentoemäntä. Niin? Mites korkealla me lennetään? Lentokorkeuteen on 10 000 metriä. Alas, äkkiä alas, mä arvasin! Minkä takia? Niin korkealla hirveän kylmä, ainakin 50 astetta pakkasta, mulla on jalat ihan jääpuikkana, aivan jääkylmät, koittakaa vaikka. Eikö se ole ihan jääkylmät? Juu. Alas! Mä sanon, alas! Kapteeni. Kukaan mahtaakohan teillä olla turvavyö liian tiukan? No se on ihan hirveän tiukalla, se oli niin lyhyt pätkä. No helppo. Kyllä, täytyy myöntää. Kyllä, helpottaa jaloja. Teillä on ollut jaloissa verentippaa 2 tuntiin. Veren tippaa 2 tuntia. Lentoemäntä. Niin? Se moottori piti äsken niinku tämmöstä ääntä, että... Sitten yhtäkkiä muuttui niinku tämmöiseksi, että... Mistä se vaihtaa juttua? Kapteeni pudotti vain hieman lentoa. Mitä pudotti? Mistä tätä äänestä johtuu, että... No se taas johtuu voimakkaasta tuulesta. Siinä se tytteli vaan selittelee, mutta pitää matkustaa rohkeasti. Ei, kyllä kaikki äänet on ihan luonnollisia. No mistä tämmönen ääni johtuu sitten? Sillekin löytyy joku luonnollinen selitys. Mitä? Määrätyissä korkeuksissa tulee koneen runkoon lievä resonanssiilmiö. Kuulitko Jokko? Tytteli väittää, että koneessa on renesanssi-ilmiö. Älkää nyt sentään kukaan ihan mitä tahansa tavalliselle ihmiselle syöttää. Minä sanoin resonanssia. Sitä ollaan niinku kouluja käyty, eikä osata edes sanoja oikein ääntää. Onks tyttelin mielestä tämä esimerkiksi tämä Ludwig 14, niin oliko se jonkinlainen niinku resonanssikuningas? Mitä? Turpa kiinni, Uno. Lentoemäntä. Niin? Kuulitteko te? Mitä? Moottori niinku nikotteli 2 kertaa. Ei se ollut moottori. Meillä on koneessa Espanjasta palannut turisti. No minähän näin oikein, se on Uno Turhapuro, terve. Ja vaimo kanssa, hei. Kuulemma Uno, mä oon nähnyt kuule kaikki syö elokuvat. Hirveän hyviä kuvia. Kato sekin, mä muistan kaikki ulkoa, sekin yksi kohta, kato, kun se törkyturpa tulee, kato sieltä. Olkaa hyvä, tulkaa omalle paikallenne tänne. Joo, anteeksi, ovimesti. No niin. Mä tuun kertoa sitten, kuule kaikki ulkoa, mä muistan kaikki ulkoa. Täällä. Kukas se on? Kukas se on?